No niin, terve ja heipä hei. Tänään Clash of Clansia pelaillaan, koska tykkään tästä pelistä paljon. Ja halusin aloittaa nyt tän. Joten mun taas on alkaa. Mun base ei mitenpäkään kummosempi tehokas, kohta Barbar King 3, nyt on 2-3 kohta. Ja pronto full, katsotaan siellä on tollasta. Tarkoituksena hyökkää. Ja näytellään seuraavaksi muuten pelissä. Korvaan löytyisi joku hyvä. Monilla on noin lepakkopelit nykyään. Ja tollaista. Tulisi nyt joku hyvä, mihin vois syöttätä. Ja vähän kiinni. No tässä on hyvä. Katsotaan nyt eka onko linnastun pöytää. Eli no se oli hämmin. On ehkä voitettu. Miksi? Ei oo. Hävitty 2 tähteä. Teen pikavideon nopea vaan. Siksi tien pääsin tonne taas. Tää oli tässä nopea video. Se on moro.